Hyvää iltaa, muruuseni. No kyllä nyt ääni, kuuluuko vähän paremmin ääni kuin puhuisin äsken mikin reikkää. Ja tälleen. Se olisi lauantai-iltakin jo pulkassa ja joo. Joo, näin ikään. Joo, tuli tänne hommattua kitara itselleni. Ja sillä nyt annetaan soittelemaan, kun se oli kuntoon. Vielä olisi tavoittana joskuvassa syksyn aikana tuolla elektroakustinen kitara. Mutta palataan huijat ja palataan huomenna asti. Moikka!